Katsotaan sitten. Joo! Törkeä skini, en tykkää yhtään tästä. No skini ei oo ehkä niin mega, mutta ase on ihan älytön. Ja sitten Magix hetkonen. Ei osu! No joo. No joo. Mä oon noin yhden nappaa. Saanko minkään aseen? Taas ollaan MP7, joo kyllä. MP7 pikku liivit PTV ja silläpä sitten. Olisiko $600 vielä tästä? Se on ihan hyvä tähän kohtaan. Pari tappaa voisi olla ihan tyytyväinen jopa. Voipa olla, että ei saat säässiä, ei saa. Tuli muuten sit hienosti rakennettu antekokierros. Ei menty stackiin, rauhassa rakennettiin, mentiin kamoilla, saatiin numeroita. Täydellinen kierros. Lähtee liikaa tuota MP7. Ei. Se on ollut vasta näissä pro-peleissä reilu viikon. Ja pari kuukautta. Kyllä mä haluaisin nähdä, että niinku toi MP9 dominanssi ja noin vähän niinku, että tulis vähän enemmän aseita tähän kiertoon. Se olisi todella tolle. Ei voi liikaa hypettää. Toi on ihan hypätty. On se. Etenkin tuolla vähän alemmilla taitotasoilla, niin sillä pystyy oikeesti kyllä oikeesti hakkaamaan. Kyllä. Näytti hyvin tänne murkulla, mutta ei yhtyä. Mutta se on menee vähän niinku vaan. Monodoi saako? Ei ollut mikään kyllä helppo tämä, mutta pelkkä kylki näkyy vähän siitä, mutta